No joo, meillä oli vähän hankala alku, että itse hoidettiin itse, me heti siihen niin kun jouduttiin 5-3 AV ja olikin, että melkein selvittiin, mutta sitten tuli maali kuitenkin. Sen jälkeen nyt ihan mun mielestä suhkot tasaista. Mutta olihan ne sit sillä, että mitä ne tehtiin virheen, niin ne oli niin räikeitä, että et kyllä niistä yleensä tässä sarjassa kyllä sit rankastaankin. Sitten kolmas erää niin saatiin vähän kiriä päälle, mutta sitten oli aina heti perään, niin kaveri sai tehty maali. Että ei kyllä ansaittu tänään yhtään tän enempää. Mikka Kuusala, KV:lla oli ne omat pienet vaikeat hetkensä, mutta niistä selvittiin. Joukkue pystyi nopeasti tekemään uudestaan maalin, kun Tuto kiri siihen lähes rinnoille. Mistä kumpusi voitto tänään? No tosiaan se helpotti meitä toi pelin alku, että saatiin se 5-3 siinä ja sitten loppujen lopuksi onnistuminenkin, että se niinku sitten vähän vapautti, mutta kyllä siinä oli ne omat vaikeat hetkensä tuossa pelissä, että taisi olla Mäkiniemellä 16 torjuntaa tuossa kakkoserässä, mutta silti onnistuttiin suojelemaan sitä ihan ydintä niin kuin kohtuullisesti, että siellä oli vielä nolla taulussa. Et kolmas erähän oli itse asiassa meiltä hyvä vaikka kyllä siinä vähän alkoi ohimoihin sattuun, kun tuli vähän, mä en nähnyt mistä se tilanne lähti, mutta Västilällä kävi siinä pikku kompuroinnit ja vielä Mäkiltäkin meni läpi se, mitä ei yleensä tapahdu, mutta sen jälkeen niin kyllä kuitenkin pelattiin hyvin, että mä oon tyytyväinen ja meidän, ehkä toi peli aukesi vähän, niin meidän kiekollinen pelikin parani siitä, mutta kyllähän me tehokkaita oltiin tänään ja siihen pitää olla tyytyväinen. Hieno homma tästä muutaman päivän huilille ja juhlaottelu, niin ei kiristä ohimoita enää, että nyt tästä voi lähteä sitten huilille hetkeksi. Selvä, kiitoksia.